tänäänkin 3 pointtia. 1. Kunnallisvaalit. 2. Helsingin pormestarivaali. Ja 3. Arvatkaa mikä. Kunnallisvaaleihin liittyen tänään tuli Ylen uusi Gallup. Ja yes, kokoomus oli 1:nä, demarit 2:nä, keskusta 3:nä. Nyt ei ainakaan pidä levätä laakereilla, vaan painaa täysillä loppuun saakka somessa, turuilla, toreilla, kaduilla, kujilla, joka paikassa. Ja viesti on aika selvä. Kun eri puolueet kannattaa kaikki hyviä asioita, parempia palveluita, päivähoitoa, koulua ja niin edelleen, mikä erottaa kokoomuksen muista puolueista? No se, että vasemmisto, vihreät, mukaan lukien ja muut puolueet, ne luulee, että nämä hyvinvointipalvelut rahoitetaan veroilla. Me taas tiedetään, että verotus on vain väline, jolla työnteon ja yrittäjyyden hedelmistä osa voidaan ja tuleekin käyttää yhteiseksi hyväksi. Eli viime kädessä kaikki taloudellinen hyvinvointi rahoitetaan työnteolla ja yrittäjyydellä, ja sen takia me halutaan tehdä politiikkaa, joka luo parempia edellytyksiä työnteolle ja yrittäjyydelle. Siinä se. Helsingissä käydään pormestarivaali. Selvää on se, että suurimman ryhmän ehdokkaas tulee pormestari, se on siis joko Vapaavuori tai Sinnemäki. Katukampanjoinnissa on tullut selväksi se, että Vapaavuori on selvästi suositumpi pormestariehdokas kuin Sinnemäki. Nyt pitää kuitenkin muistaa, että se ei riitä, vaan ratkaisu tapahtuu juuri sen mukaan, onko kokoomus vai vihreät suurempi puolue. Kaikki tekemään tätä työtä, kampanjatyötä, ja nyt olen huomannut, että jotkut, vaikkapa RKP:n ehdokkaat, sanoivat, että juu, minäkin kannatan Vapaavuorta. Näin ei se mene, vaan se menee sen mukaan, onko kokoomus vai vihreät suurempi. Jos vihreät on suurempi, ei ole Vapaavuorta, jota voisi RKP:n edustajat äänestää. Eli nyt kaikkien Helsingissä, jotka haluaa vaikuttaa pormestarivaaliin, on valittava kokoomuksia vihreiden välillä. Kuka tahansa ehdokas kokoomuksesta, se tukee Vapaavuoren pormestariehdokkuutta, ja vastaavasti vihreiden kohdalla on sama tilanne. Ja 3. pointti. Se on viikon Ville, eli salonkipopulisti Niinistö esittää. Sehän tiedetään, että vihreät on tehnyt estottomasti propagandaa hallituksen koulutussäästöillä, vaikka tekivät viime vaalikaudella samankokoisia itse. Mutta tiedättekö sen, että kun Emma Kari ja muut vihreät on aivan hirveästi kauhistelleet sitä, että tämä hallitus on mennyt rajoittamaan lasten subjektiivista päivähoito-oikeutta. Mutta tiedättekö, että viime vaalikaudella hallituksessa ollessaan vihreät ja Ville Niinistö henkilökohtaisesti päättivät rajoittaa lasten subjektiivista päivähoito-oikeutta. 29. päivä elokuuta 2013 Ville Niinistö päätti hallituksessa seuraavaa. Sitaatti. Rajoitetaan subjektiivista päivähoito-oikeutta, kun vanhempi on kotona äitiys, isyys, vanhempain tai hoitovapaalla tai kotihoidon tuella. Uskomatonta, mutta totta. Vihreät siis tekivät sitä, mistä suunnilleen eniten nykyistä hallitusta syyttävät. Ei ole ihme, että kun katseltiin sitä Villen TV-haastattelua tähän puheenjohtajahaastattelusarjaan liittyen, niin Ville Niinistö hermostui ja sanoi, älkää kyselkö niin paljon siitä, mitä me hallituksessa teimme, vaan kyselkää enemmän siitä, mitä me oppositiossa puhumme. Tämä tällä kertaa. Moi.